Joo. Aloitetaanpa tää silleen nyt, että mulla on tällä hetkellä monta aihetta ja koko ajan pummin lisää mun Snap-storissa, joten kukaan, joka katsoo tätä, ei oo mistään muualta kuin sieltä, että en ala edes promouttaamaan sitä. Mutta siis, ensimmäinen aihe on se, että Megis, Megaviisa, Megaforce, vittu punainen lohikäärme vai oikeastaan se on puoliksi punainen, mulla on tossa tölkki vieressä, mutta siellä ei ole Megaviisaa tällä hetkellä. Multa puuttuu liukas päärynä. Okei, aloitaanpa nyt ihan oikeesti tää niinku sillä kunnolla. Sen hinta on noussut 5 sentillä. Tämä ei kuulosta vakavalle niinku aluksi. Toisaalta mä laitan mun käsineet päälle, mä raavin mun kättä liikaa sinne hyttysenpurimia. Toi ei liity tähän mitenkään. Mutta Megaviisan hinta on noussut 5 sentillä. Se oli ennen S-kaupoissa, niinku muissa kuin Prismoissa, se oli euro 35. Prismoissa se oli euro 15. No, tällainen köyhänä ihmisenä tähän kuulostaa niin hyvälle diilille kuin vaan voi olla. No, ne nosti hintaa 5 sentillä. Tää ei kyllä mun elämää hirveästi muuta, mutta kyllä mua vähän vituttaa, että jos mä ostaisin 10 megistä, jota mun rahatilanteella ei voi ostaa, mä maksaisin 50 senttiä enemmän. 50 senttiä enemmän. Tietysti kun 50 senttiä, sillä saisi niinku muumitikkaria ehkä puolikkaan nykyekonomiassa. Tuo on ihan perseestä. En mä nyt voi elää tällä teen muutoksen kanssa. Okei, mä voin elää, tää on vähän hämärä aihe valittaa. Voi ei, hinnat muuttu 5 sentillä. Oh my god, nyt on niin vakava. Mut siis, on tätä pikkuvitutuksen aiheita. Mutta semmonen oikea aihe on se, että niinku Pettäminen voi tarkoittaa aika monelle ihmiselle eri asiaa. Joillekin se on vaan se, että se on halannut jotain toista. Tai joillekin se on se, että se on niinku mennyt nussimaan jotain toista ihmistä. Tai sitten voi olla sillä, että joillekin se on niinku vähän siinä rajalla. Mutta loppujen lopuksi se niinku pettämiseksi mitä lasketaan, se on niinku se mitä sovitaan parisuhteessa. Se ei ole niinku mikään automaattinen oletus. Tai automaattinen oletus on se, että sä oot mennyt nussimaan tai nuolemaan kenenkään muun kanssa kuin sun kumppanin kanssa. Oletteko te vittu hulluja? Tai no mä en usko, että kukaan täällä. Tai no jos oot, niin mä en arvosta sua ihan hirveämmin. Mutta toi on siis mun rehellinen mielipide. Mä en arvosta pettämistä. Koska se on vähän sellaista, että niinku ei siinä ole mitään järkeä. Ja niinku jos sä rakastat sun kumppania, sun ei tarvi mennä etsimään muualta mitään seksiä tai mitään sellaista. Jos sä et pidä horokesää, ei se oo niin vakavaa. Niinku juttu on vähän niinku ei siinä ole mitään järkeä vaan niinku pettää sun kumppania silleen. Come on, niinku sä oot päättänyt mennä tän ihmisen kanssa yhteen. Ja jos haluat mennä tekemään jotain, niin ees anna sille se kunnia, että sä jätät sen ensin. Sä et niinku mee niinku, no ei mulla ole oikeastaan mitään kokemusta asian kanssa hirveämmin. Tai no jos on, niin mä en todennäköisesti tiedä asiasta, ihan hyvä vaan. Pitää mielenterveyttä vähän enemmän kasassa. Mutta niinku, ei siinä ole mitään järkeä. Ja niinku juttu on siinä, että mä en tiennyt, mä olin kännissä tai jotain sellaista. No ei vaan vittu tekosyitä. Jos sä oot sen verran kännissä, että sä menet pettämään sun kumppania, ehkä sun ei kuuluisi juoda. Oisko niinku siinä semmonen, ei, mä olin liian huumeessa. Äijä, älä vedä huumeita. Sä et keksi mitään tekosyytä, jolla sä pääset pettämistä pois, ellei toinen ihminen on naivi. Ja mä en ala syyttämään ketään uhreja tällä tee se asia, se on vähän noloa. Piti juoda vähän maitoa. Mutta siis, pettäminen on ihan vitun sellainen sairasta, että ei siinä ole mitään järkeä. Ja niinku, niin. Mä tällä hetkellä, niin, toi on vähän niinku semmonen homma, että niinku, ei siinä ole mitään järkeä pettää. Tai niinku on ehkä jollakin, ehkä joko sillä, että mutta kun mä halusin tätä naista, mutta kun mulla on tää nainen. Jätä se nainen sitten, tai mies, tai banaani, tai maitopurkki. Koska kukaan ei ansa sitä niinku sitä loukkausta, mikä on pettäminen. Se on niinku aivan vitun sairasta vaan niinku pettää jonkun luottamus. Se voi oikeesti kantaa aika vitun pitkälle. Niinku tää homma, että jos sä niinku menet pettämään jotain ihmisiä täällä, niin se voi oikeesti niinku kostautua sillä toiselle ihmiselle aika pitkälle elämässä. Sillä saattaa tulla jotain vitun pysyviä luottamusongelmia ja niin edespäin. Että se ei oo vaan mikään semmonen hauska, että ha meni vähän sörkkimään muita naisia.
mä sanon nyt, niinku, koska mä oon niinku mies, niin mä sanon tässä mun perspektiivistä niinku naisia. Se voi olla mitä vaan muutakin, mutta se on mulle helpompi vaan niinku käyttää niinku naisia esimerkkinä silleen, niinku, koska mä olen mies. Helpottaahan se mun niinku elämää tässä vähän sen, koska no onhan se vähän helpompaa silleen. Mutta niin. Ja sitten niinku ihmiset, jotka yrittää kieltää ja gaslighttaa asiaa, niinku yrität siirtää sitä syytä toiselle. Että äijä, sä oot antanut mulle tarpeeksi huomiota, jotain paskaa. Äijä, toi on sairasta. Toi ei oo millään tasolla tervejärkistä. Hanki apua. Se ei ole mitenkään hyvästä, että sä oot silleen, mitäs täällä? Oi vittu, se oli sun syy, sä oot antanut mulle tarpeeksi sitä mitä mä halusin. Mä oon niin surullinen. Niinku oikeesti vittu, niinku toi on oikeesti ihan vitun kusetusta. Ja toinen aihe mikä mulle heitettiin on rasismi, mutta mä voisin kyllä jatkaa ihan pettämisestä puhumista, jos mä nyt tässä, koska ei täällä on väliä. Tehdään tästä nyt semmonen vittu 10 minuutin vittu video paska. Mutta siis, pettämisestä vähän lisää. Onks siinä mitään järkeä? Ei. Miksi sä tekisit niin? Koska sä oot sairas narsistinen mulkku. Ei oo mitään muuta, sä oot narsistinen mulkku, jos sä harrastat tollaista vitun toimintaa. Tai sitten sekin on kanssa tällä vitu nykykulttuurissa niin no ei romantisoitua, mutta niin hyväksyttävää niinku nykyään sä oot niinku äijä mennä nussemaan muita naisia tai jotain sellaista. Tai niinku silleen, toi on vaan toi on niinku sairasta mitä me tuetaan tällaista käytössä meidän nykyyhteiskunnassa, niinku yhteisönä, me tuetaan tällaista. Me niinku, tai silleen niinku, en mä tue tätä. Mutta kun sitten siinä on ihmisiä, jotka myös pettää, niin ne löytää toisensa sosiaalisen median avulla, niin se sosiaalinen media toimii. Toiset ihmiset, jotka on samanlaisia, löytää toisensa, ne tukee toisensa toimintaa ja boom. Mä en sano, että tää on niinku huono asia niinku osissa asioissa, mutta niinku tällainen asia on vähän sellainen, että mitä vittua oikeesti. Niinku, mikä niinku keissi tässä niinku, minä en saa, niinku, vähän toistan pointteja, mutta mikään päihtymistila ei ole tekosyy tähän. Sulla ei ole mitään tekosyytä pettää ihmisiä. Niinku tällä niinku tarinan opetus on se, että jos et sä jaksa jotain ihmistä, niin no jätä se. Ei, ja tohonkin pro-tippi, ei mielellään tekstiviestillä. Jos sä jätät jonkun tekstiviestillä, toi on aika niinku nössöä. Sun pitää niinku kasvattaa pallit, sanoo ihmiselle ihan face to face, jos on kaukosuhde, niin ees soita. Jos sä laitat jonkun tuommoitteen viestitä, äijä, me ollaan ohi. Toi on vähän silleen, en suosittele, ei oo ihan jees. Ees livenä. Ja mielellään ei niinku päihtyneenä kannata sitä sanoa. Se on vähän loukkaavaa toista ihmistä kohtaan. Tai niinku mä en ehkä nyt ala jakelemaan mitä tippejä, kun sanoin, en mä mikään niinku mikään parisuhde-eksperttikään oo. Täällä istun vittu mikin ääressä, ollut sinkkuna kuukauden. Joka on ollut ihan hyväkin. Kyllä sitä tarvii välillä ottaa näissä suhteistakin taukoa. Se on aika rankkaa yrittää koko ajan olla suhteessa. Mutta niin, mä oon nyt jäpännyt ihan tarpeeksi tähän hommaan. Että joo, se olisi siinä, että mä varmaan editoin tän nyt tässä pikaisesti.